Moi. Mä löysin nyt vaan netistä tämmöisen lyhyen jutun vaan, että miten Instagram-tili näyttää valmiiksi aktiiviselta. Jos yrityksesi tekee yhtään mitään näkyvää, visuaalisesti komeaa tai järjestää tapahtumia, koulutuksia, leipo, nikkaroi, kuljettaja tai oikeastaan tekee mitä tahansa, mistä voi ottaa kuvan, ala kerätä tietokoneesi tai puhelimisiin kansioon tai albumiin kuvia, joiden arvelet kiinnostavan muitakin ihmisiä. Ja tässä on kuvia, miten voi niin kuin löytää apua.